Tekoälyä kannattaa hyödyntää strategiatyön apuna. Yksi hyvä tapa käyttää tekoälyä on totutun ajattelun haastaminen. Oikein käytettynä saat tekoälyn avulla ainakin 6 hyötyä. Kysymysten asettelu. Tekoäly auttaa tunnistamaan kiperiä kysymyksiä, joilla löytää uusia näkökulmia strategiaan. Rajojen rikkominen. Tekoäly tarjoaa ideoita ja mahdollisuuksia, jotka poikkeaa totutusta ajattelusta. Oletusten kyseenalaistaminen. Tekoäly auttaa havaitsemaan vanhentuneita tai virheellisiä oletuksia, joita saatetaan pitää totuuksina. Uusien toimintamallien löytäminen. Tekoäly voi tunnistaa liiketoimintamalleja ja toimintatapoja, jotka on innovatiivisempia kuin perinteiset mallit ja joilla voi erottautua kilpailijoista. Ennakkoluulojen vähentäminen. Tekoälyn objektiivisuus vähentää inhimillisiä ennakkoluuloja ja virhearviointeja. Iteratiivinen oppiminen. Tekoälyllä on kyky oppia jatkuvasti, mikä auttaa kehittämään parempia valintoja ja strategioita. Ja lopuksi, myös tämän videon sisältö luotiin käyttämällä tekoälyä kumppanina.